Miten kannustaisit suomalaisia pitämään enemmän huolta läheisistään? Tulee paljon näitä vaalikampanjan aikana näitä kohtaamisia mieleen tietysti, ja pitää pyytää jo anteeksi siitä, koska ne tavallaan on nyt ehkä niin kuin jäänyt dominoivaksi, että tässä on menty niin yhtä putkea tätä kampanjaa, mutta me oltiin tuolla Oulussa sairaalan saattohoito-osastolla, ja se oli todella mukava, inhimillinen paikka. Siellä oli mahdollisuus käydä saunassa silloin, kun halusi, ja näin poispäin. Ja sitten tämä henkilökunta siellä, kun juteltiin, mä ajattelin, että teette kyllä maailman raskainta työtä niin kuin ihmisten kanssa, joilla sitten niitä elonpäiviä ei ole niin paljon jäljellä. Ja sitten henkilökunta sanoi, että me nauretaan paljon. Ja nämä meidän asiakkaat nauraa todella paljon. Ja sitten kun tulee ne omaiset, ne on ihan järkyttyneitä. Täällä vaan nauretaan, vaikka toiset on kuolemassa. Ja siinä tuli sellainen jännä. Ja he sanoivat, että he on tekemissä elävien kanssa. Että heille tavallaan sitten, vaikka tietävät, että jollain on vähän elinaikaa jäljellä, niin nyt ollaan elävien kanssa tekemisissä. Ja sitten jotenkin se tyyli oli sellainen hirveän kiva, hirveän inhimillinen. Ja itse asiassa tämä tuli jotenkin mieleen siitä, kun me puhutaan niin paljon siitä, miten vanhusten hoito on epäinhimillistä ja huonoa. Ja se onkin totta, että meidän nämä mitoitukset, henkilökuntamitoitukset on aivan puutteellisia ja usein tarpeellinen hoitoja saamatta. Mutta siellä tehdään myöskin älyttömän hyvää työtä suomalaisvanhustenhuollossa. Siellä tuli taas sellainen olo, että jes, että tämmöisen sairaalan erityisosasto esimerkkinä vaan niin aivan uskomatonta jaksamista ja se on hurttihuumori ja nauraminen ja niin, että jokainen päivä on arvokas ihmisille ja jokainen elinpäivä on arvokas. Siinä tuli todella hyvä fiilis ja paljon tämmöistä taas kerran sitä näkymätöntä työtä, millä tämä Suomi pyörii ja mikä pitää tämän Suomen inhimillisenä tuolla tehdään. Mutta ehkä tähän kohtaamiseen ja inhimillisyyteen ja läheisyyteen, niin mulla on jokainen saa itseään siinä asiassa vähän niin kuin piiskata joka päivä, koska eihän kukaan ole näissä asioissa täydellinen. Mutta mä oon ainakin koittanut sitten just tässäkin hommassa, mitä tekee, niin aina katsoa niissä tilaisuuksissa, kun tapaa ihmisiä ja ihmisiä kontaktia, niin aina siellä nurkassa, jossain vähän siellä kauempana on se, joka ei oikein uskalla tulla sanomaan, jolloin ehkä sitten kuitenkin se kaikkein painavin asia tai se, missä tarvitsisi tukea tai on kysymys esitettävänä. Et ehkä just sitä, että semmoista herkkyyttä meissä kaikissa pitäisi kehittää ja itsessäänkin aina muistuttaa, että vaikka politiikka on kovaa ja näin poispäin. Mä huomasin sen tuossa netissä, kun tulee kaikenlaista meiliä ja aika, ei nyt paljon, mutta silloin tällöin tulee tämmöistä haistatusmeiliä kanssa. Ja säkin oot, Riikka, nähnyt, mä joskus kopioinut niitä sulle, että mä vastaan, että hyvää päivänjatkoa sinullekin, että kiitos tästä palautteesta ja aurinkoista kevättä ja jotain. Ja sitten ihmiset sulaakin täysin. Anteeksi, en mä tiedä, että sä itse luet näitä. Ja ei mun ollut tarkoitus, että oli vaan niin paha olo ja halusin purkaa sitä tai jotain tämmöistä. Ja en mä nyt henkilökohtaisesti sulle, mutta vaikka vähän haistattelinkin. Ja siinä tulee niin kuin tämä tavallaan se kohtaamisen tärkeys, että jos vastaa, niin usein sitten saakin myönteisen vastauksen takaisin, vaikka se ensin olisi tämmöistä niin kuin vähän haistattelujuttua. Ja sen verran rohkeutta, niin kuin, että lähtee kohtaamisiin, niin sitä kaikki me tarvitaan. Itseäänkin siitä täytyy muistuttaa joka päivä.